hoitaa mössöongelma kuntoon. Chip, chap, chup, mä valitsen sut! Herätys, puu! Toiveet toteudu! Oletko valmis puhkumaan ja puhaltamaan sasuunimössön pois? Puhalla kovempaa. Pystyt siihen kyllä. Wow, wow! Hetki. Kun vedit ilmaa sisään, mössö irtosi ja lensi suuhusi. Pystytkö imaisemaan muutkin mössöt? Hyvästi, mössö! Wow! Sinähän imet yhtä tehokkaasti kuin superimuri. Siivottu. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Okei, Chilli. Tule esiin. Tip, tap, tup. Mä valitsen sun. Herätys, Chilli. Toiveet toteudu. Noniin, Chilli. Valmistaudu jäätävän menon, Bartleby. Ha! Onneksi minulla on lapaset omasta takaa. Ai. Uskotko, että Chilli pystyy jäädyttämään kaiken tämän? Pakko yrittää. Alappa jäädyttää mössä. Se toimii. Mössä lakkasi kasvamasta. Jatketaan. Tip, tap, tup, mä valitsen sut! Herätys, Twisty! Toiveet toteudu! No niin, Twisty. Alappa twistata ja tee tuosta kaikesta mössöstä mehua. Jihuu! Voihan rodeo! Onpa hienoa! Kiitos, Tuire! Ila on minun, majesteetti. Tulehan, B! Seuraa minua! Tänne päin! Tänne näin! Vielä vähän! Mössö on poissa! Mössö on poissa! Vau! Tuosta tulee mieleen jättimehupallo! Se tekee janoiseksi. Okei, kaikki. Valmistautukaa siemailuun. Puh ja Chilli auttoivat siivaamaan sasuunimessä. Ja Twisty teki sasuunimehua koko sateenkaari valtakunnalle. Sasuunimehu on hurjan hyvää. Se sopii hyvin kalapuffikeksien kanssa. Minulla on täydellinen toive sen ylittämiseen. Chip, chap, chup. Mä valitsen sut. Herätys, Ilongi. Toive toteuduu. Ilongi, voitko ottaa meidät rotkon yli? Haija! Yeah! Hyvin tähdätty. Nyt testataan sitä. Se on pompouttava, mutta tuntuu tukevalta. Mennään! Ei kauan, minulla on valotoive. Tip, tap, tup, mä valitsen sun! Herätys, hahmo! Toive toteuduu! Hei, hohto! Oletko sinä valmis kohta hohtamaan hohtavasti? Oh.
ujostele. Pidän sinua sylissä, hohto. Hei! Mikä ääni tuo oli? Odota! Tule takaisin! Hohto, kaikki hyvin. Voit tulla takaisin. Toivepideossa luki, että hohto on toisinaan jänishousu. Tämä taitaa olla sellainen hetki. Taitaa olla. Sii, kuulitko tuon? Hohto, siellähän sinä olet. Ei tarvitse pelätä. Olemme tässä. En ylläty sinuun. Sii, voitko yrittää sauvallasi? Hyppää! Helpottaisiko helliminen oloa? Täydellinen valo. Kiitos, hohto. Kiitos sinulle myös, Rocky. Ilman sinua hohto olisi vieläkin tuossa halkeamassa. Kutsutaanpa toiveet apuun. Sip, sap, zoop, valitsen sun. Herätys, mustis. Toiveet toteuduu. Hei, mustis. Näetkö tuon pikku kolon? Mene sinä sinne. En taida ylettyä siihen. Rocky, sinä voit auttaa. Pystytkö pomppimaan tänne niin kuin aiemmin? Wow! Hei, tuosta sain idean. Jos pompimme yhdessä, pääsemme tarpeeksi korkealle ja saamme mustiksen kattoon. Wow! Wow! Näin! Mustis, saatko kolla isommaksi, jotta sieltä tulisi lisää vettä? Vielä vähän lisää. Työnnät tosi kovaa, mustis. Voit kokeilla uudestaan. Pystyt siihen, mustis. Uskon sinuun. Onnistuiko se? Jee, se onnistui. Pyöri, pyöri, pyöri. Ja ruiskuta vettä. Niin sitä pitää. Täällä sataa! Kiitos, mustis. Takaisin pakkaukseen. Käytetään eka toive. Chip, chap, chup, mä valitsen sun. Herätys, shim, shim. Toive toteuduu. Okei, shim, shim. Voisitko kiemurella, jotta Bingo Bango kiemurtelee naurusta? La-di-di-di-da-da. Se ei toimi. Kokeillaan uudestaan. Kiemurtele isommin, shim, shim. Mä kiemurtelen ja nauran. Kiemurellaan. Kiemurellaan, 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 kiemurellaan. Mä kiemurtelen ja nauran. Wow, tömähdyksestä kuului hassu ääni. Minä kokeilen. Yeah, hieno soundi. Tum tum tum. Tuosta sain idean. Bingo Bango tykkää musikaalisista äänistä. Jos teemme niitä lisää, hän varmasti piristyy. Tiedän, että pidättelet nauraa. Anna tulla, näin pikku hymyn. Kohta se kasvaa. Vaikken halunnut. Olette taitavia. Kiitos. Niin sinäkin, Shim Shim. Niin sitä pitää. Aika palata pakkaukseen. Piippatoive voi auttaa meitä pitämään biitin. Hyppimällä ylös ja alas. Chip chap chup, mä valitsen sut. Herätys, Piippa. Toive toteuduu. Piippa? Oletko valmis antamaan biitin, jonka tahtiin hiipiä? Mhm. Okei, Piippa. Alappa hyppiä. Wautsi, ei ihan noin nopeasti.
Pystytkö hyppimään tavalliseen rytmiin? Pum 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 pum. Oh yeah! Juuri näin! Okei, nyt lähtee! Mä laulelen, ja soittelen. Ystävät, nyt tanssikaa, musiikkia mä teen. Ja annan biitit tansseille, ystävät. Bingo bango, panet paikat sekaisin, kaikki tanssivat. Sinähän olet upea DJ. Kiitos Tuire. Tuo merkitsee paljon. He eivät kuule sinua. Ei hätää. Hoidan asian. Chip chap chup, mä valitsen sut. Herätys pam pam. Pam pam! Toiveet toteuduu. Okei, pam pam. Oletko valmis panemaan nupit kaakkoon? Mhm. Lähetetään musiikki koko valtakuntaan. Se onnistuu! Pelastit Superhyber tanssibailut! Okei, Gaswin, oletko valmis? Chip chap chup, mä valitsen sut! Herätys, Gaswin! Toive toteuduu! Osaatko kasvattaa siinä niin isoksi, että se tukkii vesi suihkun kuin korkki? Kasvata! Joo, joo, joo! Voi ei! Kohta tulee lisää vettä! Se onnistui! Kiitos, kasvoin! Kupla, tarvitsen sinua! Chip chap chup, mä valitsen sut! Herätyskupla! Toive toteuruu! Hieno uintipäivä, kupla! Näyttää siltä, että join kaikki vesi on tuon kumparen alla. Siinähän se iso vesisuihkukin on. Mutta miksi joenpinta nousee niin nopeasti? Mennään tonne päin. Tuossa, katso! Pörhipörhi on pulassa. Se estää jokea virtaamasta. Anteeksi, herra Pörhipörhi. Estät jokea virtaamasta. Oletko jumissa? Saanko yrittää vapauttaa sinut? Kaikki hyvin. Tarkoitus ei ollut säikäyttää. Sinua pelottaa, eikö vain? Kun sinua pelottaa, alat pörhistyä. Onko näin? Pörhöys vähenee sillä, että saan sinut rauhoittumaan. Kolmas toiveeni. Duudoliini! Chip chap chup, mä valitsen sun! Herätys, duudoliini! Toive toteuduu! Tarvitsemme rentouttavaa musiikkia. Onnistuuko se? Näytät vieläkin vähän huolestuneelta. Laulan sinulle laulun. Du-du-du-du, kaikki hyvin on. Älä itke, ole onneton. Mieti ihanii ajatuksii. Nukahda, du-di-du-di-di. Ui vapaana, herra Pörhipörhi. Joki virtaa taas. Sinä teit sen, duuduliini. Kiitos. Aika palata pakkaukseen. Nyt on tilaisuuteni. Chip chap chup, mä valitsen sut. Herätys koko ajan. Toive toteuduu.
kaikki frugit takaisin yhdeksi. Okei, koko ajan. Pyöri paljon ympäri niin kovaa kuin voit. Hyvä! Katsotaanpa tulosta. Frukki? Sinä onnistuit koko ajan. Hienosti tehty. Teen siitä pienemmän. Chip, chap, chup. Mä valitsen sut. Herätys munin. Toiveet toteuduu. Oletko valmis tekemään frukista pienen? Paikoillanne. Valmiina. Okei, Moonin, riittää jo. Oh-oh. Zee sanoi, että Moonin lopettaa sormia napsauttamalla. Voi ei, en osaa. Bartleby, napsauta sormiasi. Ei minulla ole. Minä hoidan tämän. Olen hyvä saamaan muiden huomion. Meidän pitää pelastaa hauvani! Ovi on lukossa! Missä avain mahtaa olla? Kasvihuoneen ovi on lukossa ja minun pitää päästä sisään. Ainoa keino on seurata Frugin perässä avaimenreijän läpi. Pyydän sinua tekemään ekstra työtä, mutta voisitko kutistaa meidät? Kiitos, Moonin. Tule, Beep! Beep? Mihin sinä menet? Muualle. Miten niin? Meidän piti mennä pomppulaguunille ja liukua sukkasillaan, mutta sinua kiinnostaa vain uusi bestiksesi, Frugi. Mutta sinähän olet bestikseni. Olenko? Totta kai. Frugikin on ystäväni. Vaikka vietän aikaa muiden ystävien kanssa, rakastan sinua silti yhtä paljon. Oikeasti? Joo. Olet paras ystäväni koko maailmassa. Ja tulet aina olemaan. Lupaatko? Lupaan. Leijutin, kokeillaanpa. Chip, chap, chup, mä valitsen sut. Herätys, leijutin. Toive toteuduu. Noustaanpa yläilmoihin. Wow! Kuplahan leijuu kovaa. Juokse kohti kasvia. Meidän pitää päästä terälehtien luo. Jatka juoksemista. Melkein perillä. Wow! Jee, me onnistuimme. Kiitos, leijutin. Aika palata pakkaukseen. Otetaan esiin Tip Top. Chip, chap, chup, mä valitsen sut. Herätys, Tip Top. Toive toteuduu! Tip tap, alappa kasaantua! Juku, ovatpa ne söpöjä! Wow, nuo ovat sitkeämpiä kuin miltä näyttävät! Tip tapilta näyttää, Tip tap. Nyt kun ne tukevat linnaa, autetaan Griseldaa irrottamaan kristallit. Zebla muuttuu suureksi. Peitetään aurinko. Chip, chap, chup, mä valitsen sut. Herätys, Zebla. Toive toteuduu. Okei, Zebla. Kasvappa suureksi. Oi, sinähän olet valtava. Tuo häntä! Missä Zebla peittäisi auringon? Auttaisitko vähän? Kiinni on! Tule, Bartleby! Tänne päin, Zebla!
Se onnistuu, Bartleby. Liuksu, aletaanpa liukua. Tip tap two, mä valitsen sua. Herätys, Liuksu. Toiveet toteuduu. Hei, Liuksu. Hei. Sinun pitää tehdä liukumäki aina Griseldan linnan huipulle asti. Anna palaa! Tule, Bartleby! Mutta mehän ollaan alhaalla. Zee sanoi, että liuksia voi liukua alas ja ylös. Eikö niin? Tätä on pakko kokeilla. Liuutaan. Ja ylös, Liuksu. Karrellaan ja karrellaan ja karrellaan. Tuire, nyt ei ole leikkien aika. Liukumäki ei ole meille. Saamme sen avulla kristallit takaisin linnan alle. No niin, kaikki. Nostakaa kristallit Liuksun päälle, niin se liuuttaa ne alas. Wow. Juuri näin, Christmas! Älkää innostuko liikaa, kaveri! Me teemme sen! Mennään! Katsokaa! Kiitos uurastamisesta, Tip Top. Voitte levätä nyt. Okei, Bartleby. Aika käyttää ensimmäinen toive ja siirtää apureiden hommia pois yliantamisesta. Tip tap two, mä valitsen sut. Herätys, Sahina. Toive toteuduu. Hei, Sahina. Ammutaan vähän ilotulitteita, jotta kaikki apurit ovat ihan että uu ja aa. Paljon parempi. Miten ihastuttavaa. Niin on. Eikä siinä kaikki. Nyt kaikkien pikkuapureiden huomio herpaantuu. Jatka vain, Sahina. Bartleby ja minä kokoamme kaikki pikkuapurit toisella toiveellani. Valmiina, Loota! Tip tap two, mä valitsen sut. Herätys, Loota! Toive toteuduu! Okei, Loota. Oletko valmis kantamaan koko liudan pikkuapureita? Mhm. Pikkuapurit! Tulkaa tänne! Katsokaa! Täydellinen paikka katsella ilotulituksia kaikkien ystävien kanssa! Ja voi jumpe! Pitäisikö sitä vähän siistiä? Vietkö kaikki pikkuapurit? Kai minä saan pitää edes yhden? Sori, Griselda. No, onneksi minulla on vielä Grismat. Mistä on apua? Vähän. Se onnistuu, Tuire! Ne ovat tohkeissaan! Hienoa! Niin. Minun lootani. Okei, teidän lootanne. Mennään kokoamaan raput pikkuapurit. Nyt on piiparin vuoro auttaa. Tip tap two, mä valitsen sut. Herätys, piipari! Toive toteuduu! Soitetaan vähän houkutusmusiikkia. En näe pikkuapureita seuraavan meitä. Näetkö sinä, Bartleby? Bartleby? Miau. Piipari? Wow, okei, tuo oli outoa. Jos emme tiedä, mikä kappale houkuttelee apureita, meidän pitää soittaa, kunnes löydämme oikean sävelen.
soitan vielä, piipari. Tuo musiikki toimii! Nyt se löytyi, oikea sävel. Okei, kaikki, mennään! Ei tarvitse mennä turkoosipaniikkiin. Sateenkaarikaupungin silta valmistuu varmasti tuossa tuokiossa. Loistavaa! Kiitos, Tuire. Aika käyttää eka toive. Chip, chap, chup, mä valitsen sut! Herätys Elasti! Toive toteudu! Okei, Elasti, sinun pitää ottaa parempi kiinni. Me kokimme täältä! Voi ei! Bartleby lentää kohti sateenkaarilinnaa! Pysähdyttiinkö? Me pysähdyttiin! Vihdoinkin käännös parempaan! Taisin hätiköidä. Liistu, tarvitsen sinua. Chip, chap, chup, mä valitsen sut. Herätys, Liistu! Toive toteuduu! Oletko valmis, Liistu? On aika rullautua auki ja olla tahmea! Voisitteko vetää Bartleby-palloa kohti Liistoa? Koskematta palloa. Haluatko kunnian, sateenkaarikuningas? Briljantti sininen! Mielelläni! Valmiina! Yksi! Kaksi! Kolme! Kaiken Bartlebystä. Oma Fruki Wuki kultini, olet turvassa. Jos haluat kiinnittyä johonkuhun, kiinnity minuun, okei? Okay? Se toimi! Olen vapaa! Hippii, Bartleby! Liistu onnistui! Olen niin iloinen, että tämä on viimein ohi. Okei, okay, Sisu. Ryhdytään hommiin. Chip, chap, chup, mä valitsen sut! Herätys, Sisu! Toive toteuduu! Hei, Sisu! Oletko valmis latautumaan? Hienoa! Lataa nyt itseesi kaikki Bartleby-pallon magneettienergia. Hyvin menee, Sisu! Palautetaan magneettienergiaa oikealle paikalleen. Valmiina, Sisu? Nyt! Se taisi onnistua! Ole hyvä. Sori, että lainasin sauvaa. Olen aivan hurmiossa. Hyvin tehty, kummatkin. Kiitos teille. Katsotaan, kuuleeko vihreä johtolankoja tämän mökän yli. Chip, chap, chup, mä valitsen sut! Herätys, vihje! Toive toteudu! Kuuletko mitään, vihje?
Tyhjä on ihana sana. Nyt voi sanoa, että hyvin kuului. Kokeile toista ääntä. Nyt osaan varautua. Kumpikaan ei ollut äänijohtolanka. Kokeiletko vielä kerran? Juuri se. Nom nom nom. Tuo ahnimisen ääni me kuultiin. Vihja, etsitään tuo ääni. Hei! Nom nom. Nom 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 nom. Mene sinä tuonne, minä menen tänne. Minä menen sinne, ei vaan tänne. Kuulen sinut, Marjavaras. Kiti, perään! Nuskeli, valmiina! Tip tap two, mä valitsen sut! Herätys, Nuskeli! Toive toteuduu! Tuo kutittaa! Nuskeli, saatko sinä tuosta marjasta vainun? Ja pystytkö seuraamaan hajua? Wow, Nuskeli on superhaistelija. Aha, Marjavaras. Jäit kiinni itse teosta. Missäs muut marjat ovat? Ja miksi veit kaikkien marjat? Bartleby. Tuire, älä kuulustelen epäiltyä. Ei huutavalla tavalla lisäisin. Tämä ei ole Marjavaras. Katso sen tasojen kokoa. Ne ovat paljon pienempiä kuin jäljet, joita näimme. Mutta sehän syö marjoja. Tämä pikku sepeläinen varmaan vain löysi varastettuja marjoja ja sitten sai niitä. Oh, voi pikku sepeläistä. Okei, se ei varastanut marjoja. Mutta se varmaan näki varkaa. Totta. Menikö tästä ohi marjoja syövä isotassuinen otus? Ehkä se meni tuonne. Voisitko sinä vaikka osoittaa, minne se meni? Kiitos. Nuskeli, haistatko marjojen hajua tuolla päin? Ja olemme jäljillä taas. Nauti marjastasi, sepeliini. Tässä menee hetki. Aika käyttää viimeinen toive. Tip tap two, mä valitsen sut. Herätys kasvoin. Toive toteuduu. Kasvoin. Muutetaan tuo verso puskaksi. Nami marja puskaksi. Huolet pois. Keksin minä. Tip tap tap, mä valitsen sut. Herätys, Moonin. Toive toteuduu. Näetkö jättilohkaren, joka tukkii tien? Tee siitä pienempi. Hienoa työtä, Moonin. Reitti on taas auki. Lähdetään liikkeelle. Pysähdykää! Reitti ei ole auki. Nuo kristallit puhkaisivat renkaani. Jos ajamme niiden yli, meidänkin renkaamme puhkeavat. Noin monta kristallia ei voi kutistaa. Minä tiedän, Moonin. Kutista meidät. Ole kiltti. En voi sanoa odottaneeni tuota. No niin kaikki, liikkeelle!
Oi jumpe! Ei tämäkään ole pysäkkini! Bussissa ei saa syödä tai juoda. Kiitos, Moonin. Aletaanpa vetää. Chip chap choo, mä valitsen sut! Herätysköydätin! Toive toteuduu! Tarvitsemme lasson, jotta saat bussin alas. Osaisitko tehdä sen? Köydetin! Oi! Meneekö tässä vielä kauan? Osaat kyllä, köydetin. Tiedän, että osaat. Ei! Maha puristaa! Varovasti! Pakoo ajoon! Hyvin toimittu, köydetin. Kyllä. Iso kiitos minultakin. Ja minulta! Käsi bussin sisään! Aika palata pakkaukseen. Kuutiokkeli, nyt tarvitaan sinua. Chip chap choo, mä valitsen sun. Herätys, kuutiokkeli. Toive toteuduu. Okei, kuutiokkeli. Sinun pitää siirtää Griselda turvaan. Valmiina? Antaa palaa! Griselda! Syöksy perään ja peitä Grismamobiiliin! Wow, minne sinä menet? Niin sitä pitää, kuutiokkeli! Hienoa työtä! Kiitos, kuutiokkeli!